tänään jatketaan Pemarin kimpussa. Otetaan tuolta Akselin päästä toi Orkkis 5.3 silmälaakeri pois ja sen tilalle tulee tommonen tappi, mikä sitten niinku imitoi tommosta perinteistä kytkinakselia sitten, niin se menee sinne kampuran päähän silmälaakeriin. Nykästään tää siis ensin pois. Kenekkä nää on paljon? Oi, sillotti se sen. Siihenhän meillä on. Huurteinen tappi. Napautetaan paikalle. Toisinpäin. Mä lämmitin sen tossa matkalla. Nyt on pohjassa. Siinä on pohjassa. On tiukka. On tiukka. Aika hyvin kiristetty. Sitten tänne oven taakse oli ilmestynyt tämmönen paketti, missä on kaikkea yleishyödyllistä tarviketta. Tulppia, suodatinta, kytkinletkuöljyä, mitä kaikkea muuta. Eli meillä lähti tämmönen paikallinen varaosa- ja huoltokorjaamofirma kuin Megaosa tähän mukaan. Iso kiitos heille. Sitten liimoamme perus 6302 laakerin tonne silmälaakeriksi. Käytämme Loctiten kiinnitettä. Annastelisitko? Tarkennan. No. Mä tiedän kuinka paljon sitä pitää laittaa. Laitetaan nyt yksi tarinassa. Ja nämä on kaikki putsattu ennen tätä asennustoimenpidettä. Se on siellä. Näin. Sitten antaa se hetki jämättää sinne. Nyt meillä on siellä vauhtipyörä kiinni ja asetelma levyineen kiinni. Ja sitten me mittaillaan toi painolaakerin välys kuntoon. Mä en sitä nyt sen kummemmin tässä näytä, mutta kattokaa Salmisen Mikan videolta, miten se tehdään. Välys oli noin 10 milliä, eli pikkusen täytetään sitä, niin päästään siihen 4-5 milliin suurin piirtein. Pitäisi olla alueella. Otto 74, laatikkomoottori. Otto 75, laatikkomoottori. Otto 76, laatikko paikalle. Viime kerralla jo ihmeteltiin, että miksei me saatu tätä paikalle, ja me luultiin, että meidän kytkinlevyä ei ollut vaan keskitetty riittävän hyvin. Nyt yritettiin uudestaan ja sitten me todettiin, että tämä adapterilevy, mikä tuo välissä on, niin siinä on liian pieni halkasia, niin se otti asetelmaan. Se otti asetelmaan kiinni ja nyt meidän pitää siis vinguttaa sitä, että se mahtuu sitä asetelman ohi. Laatikko paikalleen, osa 79 tai 87. Prikallisen pultin vielä. Niin, jos on niin päin, että on jee. Kyllä kannatti herätä tänään. Viimeis meni jotenkin vittuilleen tää homma. Tää on kaksi kertaa mennyt, kaksi edellistä kertaa mennyt ihan päin helvettiin. Se on siinä. Saatana. Jumalauta. Valmisteluit tehty tässä nyt joku hetki. Kaikki on sillä lailla valmista, että startit ja muut paikallaan. Nyt toivottavasti viimeistä kertaa nostetaan se paikalle. Tai ainakin viimeistä kertaa ennen kuin siitä jotain hajoaa. Useamman yrityksen jälkeen
laatikko ja moottori on paikalla ja nyt ne pitäisi olla siellä niinku lopullisesti. Laitettiin sinne vähän pakosarjaa testisovitukseen. En tiedä miten toteutetaan, käytetäänkö näitä ja miten päin ja miten, mutta vähän tuolla ehkä meinaa laahdasta tuolla puolella. Saa nähdä. Tästä on hyvä jatkaa taas seuraavalla kerran. Tällä videolla kylläkin vielä. Täällä ollaan taas ahkeroitu. Perään lurautettiin öljyt. Sitten polttoainelinja vedettiin. Me käydetään tuota orkkisputkea paluuna ja sitten meillä on tulopuoli on tätä polyflexiparkkeri, mitä vittua tää nyt oli tuota kuitenkin pneumatiikkaputkea. No, helppo ja halpa. Se menee sinne. Mitäs muuta me ollaan tehty? Sitten tossa huomattiin, että meillä on jossain rytäkässä öljypohja haljennut. Se on kyllä sen näköinen, että se on haljennut todennäköisesti ennen kuin se on meille tullut. Joten sen me yritetään hitsaa se tossa paikallaan, jos ei siitä tule mitään. Niin. Sittenhän me vaihdellaan öljypohja. Ja vetarit on myös kiinnitelty nyt ja aivan. Sitten kardaani lyhennettiin. Tosi meillä kävi semmoinen pieni kommunikaatiovirhe tai sitten hitsarin tai tekijän humalatila vaikutti ymmärryksen tasoon, mutta meidän piti lyhentää etupätkää, lyhennettiin takapätkää, mutta ei se mitään, se on sopiva sinne väliin. Niin tota, me jouduttiin tekemään nyt tämmönen, että toi kannatinlaakeri pitäisi tulla alun perin tohon, niin se siirtyy vähän taaksepäin, mutta se tulee näiden lattojen päälle tänne. Ihan yhtä toimiva sillä lailla. Sittenhän tota, myöskin, en muista, että mä esitellyt tätä vielä, mutta meille tuli tämmönen H-Astran sähköhydraulinen ohjaustehostin. Ja mikä parasta, niin tämä paineliitin on täysin sama kuin Pemari 46:ssa toi paineliitin. Eli ainoastaan paluupuolta joutuu vähän modaamaan, mutta samalta lapainepuoli, niin siinä ei ole meille mitään ongelmaa. Pojat tekee maadotusta. Vaihdekeppi kiinniteltiin, tehtiin sinne semmonen self-made vivusto ja on hyvän tuntunen. Mä vähän jännitti tää, että kun laittaa pakille, et jääks sormet aina tohon kepin ja käsijarrun väliin, mutta ei jää. Ai että, on muuten hyvä. Sellainen vaihdekeppivipu. Yksinkertainen, mutta toimiva. Siinä meidän epätoivoinen yritys alkaa hitsaa tota. Vähän jännittää kyllä, meneekö tää hukkaan, mutta jos tää ei onnistu, niin joudutaan nostaa taas kone pois, eikä kiinnostaa sekään ollenkaan. Ei tullut hitsaamisesta yhtään mitään, oli ihan kamalaa tavaraa, se oli niin öljystä, ei sitä saanut putsattua, kun se koko ajan valuu jostain, vaikka ei öljypohjassa ollut öljyä. Joten onneksi oli tuolla varastossa uusi pohja ja sen sai tollain pienen kevennyksen sieltä välistä pois. Niin heitetään uusi pohja paikalleen ja jatketaan. Öljypohja vaihdettu, moottori paikallaan, kardaani paikallaan, kaikki on oikeastaan tuolta alhaalta kiristelty. Seuraavaksi varmaan ruuvaillaan imusarja kiinni ja jatketaan taas huomenna. Miten sä tiedät? Putsailen tämmöset letku. Ensin piti käyttää orkkistankkiin, mutta me päädyttiin nyt tämmöseen turvatankkiratkaisuun, kun saatiin tämmönen sopivasti lainaan, niin helpo pitää tälleen. Tänne syttyy erinäisiä valoja ja myöskin Eku on virroissa. Tuossa kävi Mr. Loppiautovirre vetämässä vähän sähköhommia tänne. Ei ole ihan hirveän kaukana ensistartti tällä vehkeellä. Tankki tuli siihen. Pumppu tulee tonne. Täällä on vähän pimeetä, mutta pumppu tulee tonne kontin tai varapyöräkotelon pohjalle. Ja linjat meillä on jo jonkun matkaa niin kuin tulee valmiiksi. Akku jäänyt toistaiseksi orkkispaikalle.
Tässä ollaan ahkeroitu kameran ulkopuolella ja meillä on alkaa olla polttoainesysteemit tehtynä, tämmönen jokkishenkinen rakennelma täällä. Suuttimet testattiin ja pestiin ja katsottiin eilen läpi ja täällä on loput meidän polttoainesysteemistä. Kaikki on sinänsä valmista, että kokeillaan ensin paineistaa tuo polttoainelinja ja sitten katsotaan, jos me saatais käyntiin tää vielä tänään. Kohta koitetaan starttaa, voi tulla kova ääni, koska meillä ei ole pakosarjoja. Niin vaan tärähti Pemari käyntiin vihdoin ja viimein. Tänään tehtiin tosissaan noi bensapuolet oikeastaan kaikki melkein. Auton alle menevä linja laitettiin aikaisemmin, mutta muuten kaikki rakenneltiin tossa tänään. Ja olihan siinä kaikkea muutakin. Ei tullut kauheasti kuvattua, kun oli vähän semmonen aikataulu, että pitää saada äkkiä aikaiseksi. Ja käytiin me siinä välissä Hyvinkään vauhtipuistossa katselemassa vähän sivuluistoakin. Pakoputkee, jäähdytyspuolta pitäisi alkaa rakentelemaan melkeinpä seuraavaksi ja vähän viimeistellä noita kaikki johdotuksia ja muita semmosia asioita, että saatan vehkeen penkkiä vielä. Ja meidän jarrutkaan ei vielä ole valmiit eikä mitään. Ja nämä videothan on kuvattu sit vähän tällain, niin kun on tehty vähän silloin tätä ja sitten joku toinen kerta jotain muuta, niin nää ei tuu sillain, saattaa taustalla näkyä, että joku asia on valmiina, vaikka sitä ei vielä videolla näykään, mutta se saattaa silti olla vaikka seuraavalla videolla, jos ymmärrätte, mitä mä tässä tarkoitan. Kiitos loppiautovire Juhalle jälleen kerran ensikäynnistysavusta. Ja toi tosissaan toi ensimmäinen startti, mikä tässä videolla on, niin se oli ihan aidosti ensimmäinen kerta, kun suuttimille ja kaikille tuli virtaa ja se laitettiin käyntiin. Ja 7 pytty oli vain käytössä, koska meiltä oli yksi tulpanjohto kateissa, niin se oli yksi pytty pois pelistä. Tuleepa tosi pitkä selostus tässä kotimatkalla. Mut joo, tosissaan kiitos loppiautovire ja kaikki muutkin, jotka on tässä ollut mukana. Mekaasa Hyvinkää, Metalli Laakkonen, Onni Motorsport. Kyllä me vielä tänä kesänä koitetaan päästä ajamaankin. Edes yksi kerta. Siitä lisää myöhemmin. Palataan taas seuraavilla videoilla. Se on moro.